Etsitkö vinkkejä piilolinssien silmiin laittamiseen? Tervetuloa! Pese ja kuivaa kätesi ensin. Hienoa! Avaa piilolinssikotelo tai pakkaus ja nappaa linssi etusormellesi. Varmista, että laitat piilolinssit oikeisiin silmiin, jos voimakkuudet ovat erilaiset silmien välillä. Tarkista, että linssit ovat oikein päin. Jos reunat taipuvat ulos, linssi on väärinpäin. Oikeinpäin oleva linssi on pyöreähkö. Tarkasta mahdolliset repeämät ja lika. Jos kuukausilinssisi tarvitsevat puhdistusta, käytä tuoretta nestettä. Vaurioitunut linssi heitetään pois ja korvataan uudella. Älä heitä linssejä lavuaariin tai muualle, missä ne vahingoittavat ympäristöä. Repäise kotelon folio pois ja lajittele roskat. Nyt linssi on puhdas ja oikein päin. Olet valmis asettamaan sen paikoilleen. Näytämme sinulle 3 erilaista tapaa, joista voit valita sopivimman. Ensimmäinen menetelmä. Aseta linssi etusormelle ja vedä toisella kädellä yläluomea ylös läheltä ripsirajaa. Vedä keskisormella alaluomea alas ja tuo linssi hitaasti kohti silmää. Kun linssi on paikoillaan, sulje silmäsi ja liikuta niitä puolelta toiselle. Mahdolliset ilmakuplat poistuvat. Toista sama toiselle silmälle. Toinen menetelmä. Jos haluat kokeilla toista tapaa, kokeile tätä. Vedä alaluomea alas. Vie linssiä kohti silmääsi, mutta pysähdy ennen silmään koskettamista. Katso ylös ja aseta linssi silmäsi valkoiselle osalle. Poista sormi pitäen edelleen kiinni luomestasi. Liikuta silmiä poistaaksesi ilmakuplat. Vapauta luomi hitaasti ja räpyttele. Menetelmä 3. Jos toiset menetelmät eivät toimi, kokeile tätä. Aseta linssi etusormelle. Toisella kädellä pidä ylä- ja alaluomea auki, katso eteen ja tuo linssi hitaasti kohti silmää. Poista sormi silmien ollessa edelleen auki. Jos silmä suljetaan nopeasti, linssi voi pudota. Jos näin käy, aloita vain alusta. Liikuta silmiä poistaaksesi ilmakuplat. Räpyttele antaaksesi linssin asettua. Olet valmis.